No niin, 10 000 ohjelmoitu. Se on Juvosen Eero CrossFit Takomo ja Wintervuoris Kaalantasarja ensimmäinen laji. Jos joku jaksaa, niin olisi kiva pistää vähän rohkeeta pois. Let's go. Mä lähden nyt. Joo. Mä toivottavasti se kamera käy varmaan.
joo. Tehty jo helposti. Nautiskelet vielä.
Olli, eikö katsoa kameraa onko? Joo, hyvin meni. Thank you.
Hyvin mennä. Taistele. Numero kaa hyvä. Kolmasosa jäljellä. Nyt ollaan matkalla kotiin päin ja reilusti. Tekis. Tarviiks jotain?
Kaikki hyvin. Hyvä. Aivan. No niin, 10 minuuttia, niin se on siinä. Antio käytä, jalkoa käytä. Niin menee, kaikki toimii. Toimii, kaikki kunnossa. Keskitys on kunnossa. Jalat. Älä lähde työtä persettä ensin. Se ei oo paljon aina.
5 minuuttia enää, ei ole paljon mitään. Hyvin vetoi vaan. Hyvin menee ero. Kaikki toimii. Kamo, viimeinen 500. Jep. Kamera rullaa hyvin. Nyt saa mennä. Hyvä, tää on hyvä valtti. Hyvä. Helvetti hyvin. Enää. Nyt on jo. Maali suora. Maali. Nyt saa mennä. Ota pedo. Tulee. Kaikki pelaa. No niin, 300 enää. Nyt saa mennä. Mennä vaan! Jokainen sekunti ratkaisee. Paina. Kohtaa mehu. Alle 200. Yes. Viimeisen kamo, 150 metriä. Nyt anna mennä vaan. Hyvä tulee. Nyt enää kymppejä otetaan pois sieltä. Sanna mennä nytte! Kaikki vaan mitä lähtee. Kisko. Anna mennä. Aika tulee mennä. No niin, 40 metriä, mennä! Loppuun asti. Vielä. Vielä yksi. Yes. Hyvä. Hyvä. Loistavaa. Ja digitaalit pysähtyvät aikaan. Kiitos.